Minä olen Jussi-Kalle Aaltonen. Minä olen menossa Pinkku Pinsku fanmeetiin. Jan. Sun ihan uusi peli. Näytät piturrum. Jatko. Kato Wulffi. No niin, läski. Wulffi. Juuso Mekani. Ja Jani. Sä näytät niin vitun vammaiselle. Silmät on mennyt enemmän kesken. Kattokaa tää. Mun piti heittää sen roskiksen. Meidän vitu hieno tavoite on saada tietää, saiko domppa nuolla pinkku pillua. Nyt me mennään kämpimään sinne superparkin ulkopuolelle, koska en vitussa maksa 20, että pääsen sisään. Ja joku sanoo, että mä pääsen sen kausikortilla, mutta en mä viitti oikeesti, Jesus fucking Christ. Superpark saa lutkista rahaa, mitä vittua. Jan, kerro hauska meemi. I'm gonna put my dick in the owl. In before not. Itteni mielestä mä oon niinku perseen puolelta aika tick. Saiko domppa nuolla? Vittu! Sä saat tän lippiksen! Mä en haluu sitä! Jaa, saa mä suoja sun päälle! Vittu pekoni heitettiin pihalle! Me pois siitä! Mitä tää pitää? Mä sanoin Pinjalle, että saiko domppa lipasta, se vaan tuijotti mua ja pyöritteli silmiään. Eli se totuus on siis oletettavasti se, että domppa ei saanut lipasta, vai sen sijaan se sai perse. Pekoni heitä ämpeä, kun sut heitettiin pihalle. Minä nautin tästä. Se oli oikeesti ihan vitun 50. Äijä ruvettiin vaan repimään sieltä tulos. Mä voin mennä ihan omiin poimisiin. Pahoin pitelee superparkissa.